Kiitoksia. Ai että. Siis sydän on niin täynnä kiitosta. Voi ihanaa oli ylistää Herraa ja niin kuin hänen nimeä Jaave, siis minä olen. Jumala on. Kun me aina muistettaisiin se kaikissa meidän elämän tilanteissa, että katse pois olosuhteista, meidän tuntemuksista, heikkouksista häneen, joka on kaiken yläpuolella. Että Jeesus, sä oot avannut sen tien, ei ole mitään estettä, ei minkäänlaista estettä enää, vaan me saamme olla Jumalan omia, lunastettuja ja uusia luomuksia Jeesuksessa Kristuksessa. Ihan mahtavaa. Yes. Mutta ennen kuin mennään sanaan ja siihen, mitä Jumala laski sydämelle, niin vielä tästä, että hän antoi itsensä kokonaan. Hän maksoi täyden hinnan. Hän ei pidättänyt mitään. Mitä minä voin antaa hänelle? Kaiken. Koko elämäni. Elävänä uhrina. Ja vaikka se ei ole mitään, mulla ei ole mitään itsessäni, mutta se asenne, se, että Herra, mä rakastan sinua, mä haluan palvella sinua, mä haluan sitä, mitä sinä, Herra, haluat, sen minä hänelle vien elävänä uhrina. Ja jos tähän alkuun rukoillaan, Herra, kiitos, että kaiken tämän sinä voit vaikuttaa minussa. Herra, mä en voi itse sitäkään aikaan saada. Sekin on sinun aikaansaannostasi. Sinä, Pyhä Henki, voit vaikuttaa meissä sen halun luovuttaa elämämme Jumalalle kokonaan ehdoitta. Kiitos Jeesus siitä, että jos me tahdomme, me sanomme tahdon, Jumala mä tahdon, niin sinä vaikutat sen kaiken muun. Herra, että minun ajatukseni, minun sydämeni, minun kätteni työt ja suunnisanat kunniaksi sinulle. Amen. Joo, tämä on mielenkiintoista, mutta sitä ei kyllä tarvitse hämmästellä, että silloin kun Jumala johtaa, niin sehän menee juuri niin, että Anneli puhui juuri samantyyppisiä asioita tuossa alussa, mitä mä koen, että Jumala on laskenut mun sydämelle, mutta ehkä nyt sitä inhimillisyyttä myös mukaan, kun me ollaan ihmisiä, jotta me voitaisiin tulla rohkaistuksi. Ja täältä Jesajan kirjan 55. luvusta löytyy kaksi jaetta, jakeet 8 ja 9, jotka me jotenkin aiemmin on kuullut kauhean niin kuin jotenkin vakavana tai semmoisena vähän niin kuin pelottavanakin. Ja nämä jakeet menee näin. Mulla on 3:8 käännös tänään tässä. Sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Mutta nyt mä näen nämä sanat ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Koska musta on tullut lapsi. Mä oon saanut tulla Jumalan lapseksi. Ja mä saan olla se pieni ja epäonnistuva ja tarvitseva ja epätietoinen. Ja joskus vaikka vähän epäileväkin. Ja isä minut tuntee. Ja mulle nämä sanat nyt tässä ajassa oikein erityisesti puhuu siitä, että mä saan kohottaa katseeni isään, joka on kaiken yläpuolella. Hänen ajatuksensa on minun ajatusteni yläpuolella. Hänen tiensä ovat minun rajallisen näkökykyni ja ajatteluni yläpuolella. Ja musta on turvallista ajatella, että tässä maailman ajassa täällä ei tapahdu yhtäkään asiaa Jumalan tietämättä ja Jumalan sallimatta. Hänellä on hallintavalta edelleen. Ja se jotenkin on musta turvallista, että mun ei tarvi pelätä, mä saan mennä isäni luo, mä saan viedä hänelle pelkoni, jos mulla ne on.
Että isä, mua pelottaa tässä tilanteessa, kun joka puolelle tulee vain negatiivisia uutisia. Ja kun mä kohotan sen katseen ja mä alan ylistää häntä, niin ne alkaa ne asiat asettua uomiinsa. Koska hänhän vakuuttaa meille jokaiselle päivälle ja muutaman bonuskerrankin, että älä pelkää. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Ja niin kuin Anneli sanoi, hän lupaa, että hän ei hylkää eikä jätä missään tilanteessa. Ja se on minusta lohdullinen viesti, totisesti. Ja mä kyselin aika paljonkin tässä Jumalalta, kun on hirmu paljon tapahtunut kaikkea lyhyessä ajassa, että miten tätä ruvetaan purkaan semmoiseen muotoon, että tästä saa jotain tolkkua. Niin mulle tuli tietty mielikuva palapelistä. Mä uskoisin, että meistä jokainen on joskus koonnut palapeliä. Niin aluksihan se aloitetaan, silloin kun lapsi on ihan pieni vasta, niin siinä on niin kuin muutama pala ja niissäkin on semmoinen nappula, mistä voi saada otteen, vaikka olisi vähän hatarakin se kyky tarttua vielä ja sitten koitetaan hahmotella niitä muutamaa palaa. Ja voi sitä riemua, kun se lapsi löytää oikeat palat oikeisiin kohtiin ja pikkuhiljaa se taito kehittyy. Ja nyt jos mietin vaikka itseänikin elämässä, niin eikö se usein mene niin, että me mielellään tehdään sellaista, mitä me jo osataan, missä me tiedetään, että tämä jo sujuu. No itse asiassa mä oon aika hyvä. Eli semmoistahan me mielellään tehdään. Eli jos ajatellaan tätä palapeliä, niin on kiva koota palapeliä, jonka nyt suunnilleen hallitsee, tai aika näppärä. Tai vaikka se olisi uusi palapeli, niin se ei ole liian vaikea, että mä niin kuin selviän siitä haasteesta. No, sitten se taito kehittyy ja uskallat ehkä siirtyä sinne satapalaisiin tai jopa monisatapalaisiin palapeleihin. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on sellaista palapeliä koonnut, jossa on satoja paloja. Mutta niissä tuppaa olemaan se vaikeuskerro jo aika muinen. Eli kuvittelepa, että sulla olisi se satapalainen tai jopa tuhatpalainen palapeli niin, että sä kaadat sen koko kasan siihen eteen. Ja siitä pitäisi saada jotain tolkullista aikaiseksi. Jos ei sulla olisi sitä mallikuvaa, niin aika epätoivoiselta vaikuttaisi, eikö? Se mallikuva yleensä pelastaa sen verran, että se aloitetaan siitä, mikä on niin kuin selkein, helpoin osio hahmottaa. Ja viimeiseksi jää sitten joku taivas tai joku, jossa on ihan älyttömästi hyvinkin samannäköisiä paljon. Ja siinä herkästi tämmöisellä meikäläisen kaltaisella impulsiivisella tulee se, että antaa olla. En kehtaa vaivautua. Jätän sen kokonaan. Ja sitten on niitä ihmisiä, joille se on intohimo. Se on haaste. Minä haluan selviytyä tästä. Ja mä löysin omasta elämästäni paljon samankaltaista nyt, kun mä oon siinä elämäni vaiheessa, että Herra, mun elämä on sinun. Tee mitä haluat. Ja sitten nyt on joutunut siitä vähän luokille, että mitäs tulikaan luvattua. Että onko mä oikeasti samaa mieltä. Että niissä tehtävissä, joihin Jumala ehkä kehottaa, jossa mä koen, että mä osaan ja mä hallitsen ja mä pystyn. Niin se on vielä piece of cake. Mutta entäpä kun Jumala kutsuu mua ottamaan askeleet vetten päälle. Sellaiselle alueelle, jota mä en enää koe osaavani enkä hallitsevani. Pysyykö mun lupaus edelleen voimassa? Ja tää on soinut hyvinkin paljon mun mielessä nyt. Ja sit kun tulee se, että apua, että ei musta oo, en osaa, en kykene. Ootko nyt ihan varma, että oot Herra pyytänyt oikeita ihmistä? Niin siinä kohtaa taas herää. Katse pois itsestäsi häneen. Hän minussa. Ja niin se on tarkoitettukin. Sillä jos minä itse omassa voimassani pystyisin ja kykenisin, niin arvaa vaan, kuka sitä kiitosta ja kunniaakin siitä alkaisi niittää. Minä itse. Mutta kun minä en pysty enkä kykene, mun on pakko turvata häneen, joka pystyy ja kykenee. Ja mun rukoukseni niissä tilanteissa on se, että auta isä aina muistamaan, kenelle se kunnia kuuluu.
kuka on se, joka oikeasti pystyy ja kykenee. Ja sitä paitsi sieltä korkeuksista hän hahmottaa sen koko kuvan. Me ei tajuta kuin se omasta rajoittuneesta perspektiivistämme. Ja silloin me tullaan tämän kysymyksen ääreen, luotanko minä? Ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin luottamus on Jumalan rakkauden kieli. Eli sillä, että me luotetaan, vaikka meitä pelottaisi, vaikka me koettaisiin, että mitä tästä tulee, mä silti valitsen luottaa, että Jumala sinun kanssasi. Jos sinä kerran kutsut, niin sinä myös varustat. Ja mä otan sen askeleen siinä kohtaa. Ja nyt mennään siihen mun kysymykseen tai mun lupaukseen Jumalalle, niin että hei, mun elämäni on sinun, tee mitä haluat. Annanko mä ihan oikeasti hallintavallan? Ja meidän rakastava isä testaa meitä. Ollaanko me ihan oikeasti tosissaan? Mutta hän ei tee sitä, tiedätkö, sillä lailla, että hän jotenkin vaanisi meitä, että odottaa vain hetkeä, milloin me epäonnistutaan. Ei, päinvastoin. Hän haluaa rohkaista meitä silloinkin, kun me koetaan, että me epäonnistuttiin. Hän haluaa rohkaista ja nostaa meitä ylöspäin. Toinen tämmöinen mielikuva-asia, jonka otan tähän pohjaksi, niin liittyy tuonne Johanneksen evankeliumiin. Otan sieltä vaan yhden jakeen luvun 15 aika alusta, toinen jae luvusta 15. Siellä puhutaan viinipuusta, kuinka Jeesus on se viinipuu, johon meidät on oksastettu. Ja kuinka viinipuu on tarkoitettu tuottamaan hedelmää. Mä uskon, että jokainen me ei olla täällä sattumalta. Isän, Jumalamme, luojamme tarkoitus on se, että me voitaisiin tuottaa hedelmää, sitä hedelmää, jota tuottamaan meidät on tarkoitettu tässä elämässä. Jokaiselle meistä on kutsu. Niin siellä toisessa jakeessa sanotaan näin. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Tästäkin jakeesta mulla oli väärä käsitys aikaisemmin. Mä jotenkin ajattelin, että apua, että jos mä oon se oksa, joka karsitaan pois, niin kun mä en kelpaa. Eihän tässä siitä puhuta ollenkaan, vaan tässä puhutaan siitä, että jos me ollaan se kasvi, jonka Jumala haluaa kasvavan, ja jotain meissä on sellaista, joka on jo kuivettunut, joka ei tuota hedelmää, jossa ei ole mitään kaunista eikä mitään elämää, niin sehän jo joutaakin pois. Ja nyt kun on suostunut siihen Jumalan työpöydälle, jopa pyytänyt sitä, että isä, jos mun elämässä on mitä tahansa sellaista, joka ei miellytä sinua, niin osoita se mulle. Ja sitten kun Jumala rakkaudessansa osoittaa, niin sitten tulee se kysymys, että saanko karsia sen pois. Ja voi olla, että se joskus vähän kirpaisee, jos me on jo kiinnitty siihen, jos siitä on tullut meille tottumus, eli toinen luonto jostakin asiasta. Mutta että hän tekee sen rakkaudessaan. Ja ne jäljelle jääneet oksat puhdistetaan. Ja mä oon aika vakuuttunut siitä, että me eletään nyt aivan huikeeta maailman aikaa. Tämä on ihan käsittämätöntä. Me saadaan elää tätä aikaa, kun tapahtuu isoja asioita. Ja Jumala kutsuu meitä. Haluatko olla mukana? Kun hän on pyhä Jumala. Ja hän haluaa laskea kirkkauttaan tänne, jotta yhä useampi voisi tajuta, että hän on pyhä Jumala. Että hän on elävä Jumala. Ja täälläkin Kolanin seinällä nyt tuossa mua vastapäätä on tämä ihana kuva siitä, kun Jumala laskee kirkkautensa. Ja millä tavalla Jumala ilmestyy tässä ajassa tämän maan päällä? Seurakuntansa kautta. Ei pyhä Jumala laske kirkkauttaan likaisiin astioihin, vaan hän haluaa puhdistaa meidät ensin. Niin samalla lailla semmoinen siemen, jos ajattelet kasvia ja kasvua, niin siinä siemenessä on olemassa jo kaikki. Ne on siinä valmiina, vaikka se olisi kuinka pieni. Sinapin siemenkin on semmoinen lilliputin kokoinen.
niin siinä on kaikki olemassa jo. Samoin meissä, kun Jumala suunnitteli meidät, piirsi kättensä hipiään, istutti äitimme kohtuun. Hän on laittanut meihin jo kaiken sen, mitä hän on aivotellut, että meidän elämässä voisi jotenkin esiin tulla hänelle kunniaksi. Se on jo siellä olemassa. Ei meidän tarvitse yrittää sitä jotenkin itse niin kuin suorittaa tai tehdä tai pusertaa esiin, kun se on olemassa jo. Mutta ennen kuin se tulee esiin, se kasvu siitä siemenestä, niin se kuolee. Se laitetaan sinne multaan, se haudataan sinne. Mutta siinäkin musta on lohdullista se, että eihän sitä sielläkään niinku pakoteta mihinkään, vaan se tapahtuu jotenkin luontevasti kaikki se. Se saa sieltä ravinteita ja mitä se tarvii, kun sitä kastellaan, kosteutta, lämpöä, auringosta tai muuta, vaikka me ei vielä nähdä sitä kasvua. Ja sitten se nousee oralle. Ja silloinkinhan sitä ensiksi tuetaan ja hoidetaan. Ei oleteta, että se pieni hentoinen vielä mitään tuottaa. Se saisi vaan olla lähellä ottamassa vastaan, jotta se voi ajastaan sitten tuottaa sitä lajinsa mukaista hedelmää. No mitä tämä minuun liittyy? Paljonkin, kun Jumala ei tee meille mitään vastentahtoisesti, vaan hän kysyy, tahdotko sinä? Ja nyt en tiedä, johtuuko niin kuin ammattitaustastani vai mistä, mutta tämä puhdistusteema puhuu mulle myöskin niin kuin ihan oikeasti konkreettisesti. Mä luulen, että jokainen meistä on joutunut pikkasen huushollaamaan ja ehkä siivoilemaankin, niin on tämmöinen tiedätkö, pintasiivo, että jos sä tiedät, että on joku tulos kylään, niin äkkiä vaan sujautetaan ne pahimmat niin kuin sinne kaappiin ja silleen, ettei nyt ihan törkyseltä näytä. Ja sehän näyttää siitä piipahtajalta varmaan aivan hyvältä se tulos, ja, että ihan siisti koti ja näin ja kaikki hyvin. No sitten on olemassa tällaista, voisiko sanoa perussiivousta ammattitermeillä, joka tarkoittaa sitä, että säännöllisin väliajoin siivotaan niin, että kaaosta ei pääse syntymään. Elikkä pidetään nyt huoli siitä, että kutakuinkin on semmoista siistiä siellä huushollissa. Sitten muutamia kertoja vuodessa kenties tulee tämmöinen suursiivo, jota yleensä osa perheestä kammoksuu kauheeta. Nyt pitää siirtää jo huonekalutkin paikaltaan ja otetaan niin kuin nurkkia myöten viimeisen päälle. Ja ehkä kaikista paljastavin vaihe on muuttosiivo, jolloin se joudut käymään läpi, tiedätkö, kaiken. Mieluummin niin, että sä et siirrä sinne uuteen asuntoon semmoista, mitä sä et tarvitse. Se on työlästä, mutta se on myös aika tarpeellista. Ja mä ajattelisin tällä tavalla, että niin kuin Jumala-suhteessa, niin että ekaksi silleen vaan niin kuin pintapuolisesti ja sitten, että no kai tämä nyt riittää ja näin. Ja sitten tuli se perusteellinen, että tajus sen, että ei kun Jumala, mä haluan ihan joka päivä. Tai ainakin niin kuin säännöllisin väliajoin, että Jumala osoita, jos mun elämässä on. Ja mä haluan tehdä parannusta, jos mun asiat ei ole kunnossa sun kanssa. Mutta sitten tuli tämä muuttosiivon aika, jota mä ehkä en kauheasti kaivannut, koska oikeasti se on se kohta, jossa mä joudun katsoa ne omat luurankoni. Ne pimeät puolet minussa, ne puolet, jotka ei kauheasti miellytä itseäänkään, ne mitä mä oon yrittänyt piilotella, mä oon ehkä jopa unohtanut niiden olemassaoloa. Ja Jumala kysyy, saanko? Saanko? Ja koska mun sydän sykkii hänelle, mä en halua, että jää mitään, että hyvä on, Jumala saat. Ja siinä kohti tulee taas tämä luotanko. Luotanko mä siihen, että tämä uhri siellä ristillä todella riittää ihan kaikkeen. Ja tiedätkö, musta on niin ihana ajatella sitäkin, että ei meissä, ei sinussa eikä minussa ensimmäistäkään asiaa, joka jotenkin yllättäisi Jumalan. Kun hänhän on kaikki tietävä. Kyllä hän tietää meidän elämässä ihan kaikkia sen. Ja siksi se, että mä annoin Jumalalle luvan, että hyvä on. Ihan nyt mennään niin kuin kaappeja myöten kaikki läpi.
niin mä törmäsin tällaisiin mielenlinnakkeisiin, valheisiin, joita mä olin syönyt. Siis jotka liittyi minuun itseeni, mun omaa identiteettiini, mun käsitykseeni siitä, minkälainen mä oon. Sekä hyvässä että pahassa. Eli että mä en enää joko luota siihen armoon, joka on ilmasta ja joka riittää, tai sitten se tietynlainen ylpeys minussa, että no eihän mulla. Ja kun se kaikki kaivetaan esiin. Mä en muista, onko mä täällä julkisesti jakanut, mä oon käynyt nyt oikeasti tämmöistä pikaprosessia Jumalan kanssa, ja sitten rukouksessa tuli tämmöinen tehtävä, jossa mulla tämä on ilmennyt sillä lailla, että mä oon aika pedantti ja silleen tarkka, niin kuin esimerkiksi vaatekaapit on hyvinkin järjestyksessä ja viikattuna ja nämä vaatteet tässä ja nuo vaatteet tossa ja näin. Ja sitten mulla annettiin tämmöinen tehtävä siis Pyhän Hengen vaikuttamana, että repii kaikki alas sieltä vaatekaapista. Kaikki. Kaikki pois ja siihen kasaan lattialle vaan. Ja sitten se ei ollut sillä selvä, vaan ne piti survoa takaisin. Siis niitä ei saanut viikata. Ne piti survoa sinne, mikä minne. Nehän meni ihan ryttyynkin. Mä löytänyt sieltä mitään. Ja vielä kolmas vaihe. Mä en voi saanut piilottaa niitä. Kaapiovi piti jättää auki. Se oli tiedätkö kova koulu mulle. Se on niin kuin meidän sänkyyn vastapäätä se vaatekaappi. Niin mä näin sen. Siis joka päivä. Ja sitten mä rupesin kysyä, että mitä sä haluat Pyhä Henki puhua mulle tämän tehtävän kautta. Ja hän alkoi puhua, että mä oon yrittänyt ikään kuin suojata tiettyjä alueita mun elämässä sillä järjestyksellä, että mun ei tarvitse katsoa sitä epäjärjestystä, joka sinne mun elämään sisältyy. Mun kohdalla se oli tämmöinen vääristynyt identiteetti, älyttömän ankara minäkuva, ruoska heilu vähemmästäkin ja pitää olla perfektionisti, pitää osata, pitää pärjätä. Ja nyt Jumala alkoi riisua tätä pois. Ja se on ollut huikeeta löytää armollinen Jumala, joka ei heiluta ruoskaa, joka ei vaadi, joka sanoo, että hei Tuija, keskeneräisyys on ihan ok. Ja se on kaunista. Jes, se oli aika huikeeta. Koska siellä mielen linnakkeiden sortuessa, niin Jumala alkoi ilmestyä mulle, puhua sitä kieltä, mitä mä ymmärrän, että haluatko oppia tuntemaan minut, ei tietämään, ne on kaksi ihan eri asiaa. Haluan Jumala, mä haluan oppia tuntemaan sinut. Ja hän ilmaisee itseään, minä olen. Hänellä on todella monta nimeä Raamatussa, ihania nimiä. Hän on rauha. Ja se Jumalan rauha alkoi täyttää mua, kun mä tajusin, että mä saan aina katsoa Jeesusta. Että Jeesus, mitä sä ajattelet tästä asiasta, joka musta löytyy? Tai miten sä Jeesus näet tämän asian, minkä mä näen jollain lailla? Ja sitten mä alan rukoilla, että Jumala, mä haluan oppia näkemään niin kuin sinä. Mä haluan oppia kuulemaan niin kuin sinä kuulet, sekä itseni suhteessa että myös toisiin ihmisiin ja oikein erityisesti suhteessa häneen. Ja Jumala alkaa avata tätä, että Tuija, sä oot uusi luomus. Sitä vanhaa ei enää ole. Mä oon uusi luomus kokonaan. Mun henki syntyy uudesti ensin sillä hetkellä, kun mä otan Jeesuksen vastaan. Ja sitten pikkuhiljaa, jos mä haluan ja luvan annan, niin hän alkaa tekemään työtä siellä mun sielussa. Ja vaikka niitä haavoja olisi kuinka, niin mikään niistä on mahdoton meidän Jumalalle. Ja tämän prosessoimisen keskellä, nyt ihan tuoreena löytönä, Jumala alkoi puhua, jostainkin nostaa luvun 7. Se tuli vaikka kuinka monesta Raamatun kohdasta, 7, 7 ja 7. Ja okei, mä tiedän vähän, mitä 7 tarkoittaa, mutta sitten mä otin yhteyttä tämmöistä Raamattua minua paremmin tuntevaan ystävääni, että voitko vielä vähän täsmentää mulle. Niin se on jumaluuden luku, se on täydellisyyden luku, se on pyhyyden luku, se on täyteyden luku,
Ja kun joku tulee täyteen, niin se tarkoittaa sitä, että se voidaan laittaa sivuun ja on aikaa jollekin uudelle. Eli 8 lukuna tarkoittaa uutta. Mitä sä Jumala haluat puhua? Mihin uuteen sä oot kutsumassa? Mitä täyttä? Kerro mulle. Ja nyt mennään Raamattuun. Vanha testamentti, siellä on sellaisia aarteita, että alta pois. Mennään ekaksi sinne ekaan kuningasten kirjaan. Sieltä löytyy Elia, profeetta, suuri Jumalan mies. Ja täällä on paljonkin asioita Eliasta, mutta mä nostan tämän kohdan, mistä tämä 7 tulee esiin. Se löytyy ihan ekaksi tämän tarinan alku, ekan kuningasten kirjan luvusta 17 jae 1. Eli 1 kuningas 17 jae 1. Tiispeläinen Elia, eräs Gileadin asettuneita siirtolaisia, sanoi Ahabille, joka oli siis hallitsija. Niin totta kuin Herra, Israelin Jumala, elää, jonka edessä minä seison, näinä vuosina ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Aika vahva puhe. En tiedä, vapisiko Elia sanossaan näitä sanoja. Ei tule sadetta ennen kuin minä sanon niin. Ja siihen maailman aikaan, siinä maailman kolkassa, jos ei tullut sadetta, niin se ei ollutkaan mikään ihan hyvä juttu. Se vaikutti todella moneen asiaan. Ja todennäköisesti Jumalamme sen hyvin tiesi ja antoi Elialle sitten sanan lähteä pakoon tämmöisen keritin puron luo. Että hän pitää huolta, hän antaa kaarneille, linnuille käskyn ruokkia ja purosta saa juomista. Todennäköisesti Elia oli siellä kauan, kuukausia, kenties jopa vuosia. Ja uskollisesti Jumala piti hänestä huolta, kunnes se puro kuivettui. Ja taas tuli Jumalalta kehotus nousta ja lähteä Sarpattiin. Ja siellä Jumala oli antanut leskivaimolle sitten käskyn niin kuin pitää huolta Eliasta. Ja näin tapahtui. Mä en mene siihen nyt sen tarkempaa. Mutta Elia sai kokea siellä Jumalan huolenpitoa. Hän sai olla valtavasti Jumalan käytössä, muun muassa herättää tämän Sarpatin pojan lesken. Eli hänellä oli kokemus Jumalasta, joka on kaikki valtias, joka on kaikki voipa. Ja sitten pitkän ajan kuluttua, sanotaan luvun 18 ensimmäisessä jakeessa, ensimmäinen kuningasten kirja 18 luku 1 tai jae 1. Pitkän ajan kuluttua 3. vuonna tuli Elialle tämä Herran sana. Mene ja näyttäydy Ahabille, niin minä annan sateen maan päälle. Eli Eliaa kehotettiin meneen tämän kuninkaan luokse, joka vihasi Eliaa sydämensä pohjasta, koska siellä oli nälän hätä siellä hänen hallintoalueellaan. Ja totta kai, jos on kurjat olot, niin ihmiset napinoi myös sitä hallitsijaa vastaan todennäköisesti. Eli Elia ei ollut mitenkään suuressa suosiossa. Ja voisin kuvitella, että siinä Eliankin sydän ehkä vapisi, en tiedä, mutta hän lähti. Ja täällä sitten kerrotaan tämmöisestä Opadiasta, joka oli palatsin päällikkönä siellä, että Elia kohtasi eka tämän Opadian ja sanoi, että mene sille Opadialle, että me sanoo sille hallitsijalle, että mä oon täällä. Se oli suurin piirtein, että et tosissaan, että voi mennä, että sitten jos et sua näykkää, niin häneltä on henki pois sit siinä kohtaa. Eli se viha Eliaa kohtaan oli tosi mittava ja se oli suuri. Mutta näin tapahtui. Elia tapasi tämän hallitsijan ja haastoi hänet ja Baalin profeetat siellä Karmelvuorella. Varmaan muistanette ainakin vähän enemmän Raamattua lukeneet. Aika huikea kertomus jälleen siitä, kuinka valtava Jumala meillä on. Eli että hän ilmestyi siellä, poltti kivet ja söi vedet ja kaikki tämä. Ja Elia sai olla sitä todistamassa. Hän oli vankkumaton siinä kohtaa, kun hän huusi Jumalan puoleen. Vastaa minulle, Herra, vastaa minulle, että tämä kansa tulisi näkemään, että sinä, Herra, olet Jumala, ja että sinä käännät heidän sydämensä takaisin. Ja se on jae 37, luvus 18. Eli
vahva Jumalan mies. Ja hän lausui uskossa sanoja. Ja hänellä oli Jumalan antama varma lupaus siitä, että sade tulee. Mutta sitten se, mitä mä haluan nyt vähän pysähtyä teidän kanssa tutkailemaan, niin löytyy sieltä 18. luvun lopusta. Siellä Baalin profeetat oli jo hoidettu pois päiviltä. Jumala oli saanut kunniaa ja kansa oli kääntynyt Jumalan puoleen. Niin Elia sanoo jakeessa 41 Ahabille: nouse, syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu jo. Niin Ahab nousi syömään ja juomaan, mutta Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polviensa väliin. Ja hän sanoi palvelijallensa: nouse ja katso merelle päin. Tämä nousi ja katsoi, mutta sanoi: ei näy mitään. Hän sanoi: mene takaisin. Näin 7 kertaa. 7. kerralla palvelija sanoi: katso, pieni pilvi, miehen kämmenen kokoinen, nousee merestä. Niin Elia sanoi: nouse ja sano Ahabille, valjasta ja lähde alas, ettei sade sinua pidättäisi. 7 kertaa. Ja mun huomio kiinnittyi tässä nyt tähän kohtaan. Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polviensa väliin. Mitä varten? Ja mä uskon, että siksi, että Elia ei halunnut katsoa olosuhteita. Hän halusi pysyä siinä vakaassa uskossa ja Jumalan lupauksessa. Eli käsittääkseni se asento on ollut kutakuinkin näin. Eli hän meni kyykkyyn ja painoi päänsä poljensa väliin. Hän näki suurin piirtein omat varpaansa ja sen maan. Hän ei edes katsonut sinne merelle päin. Jos hän olisi katsonut, eikä olisi nähnyt pilveä, olisi nähnyt, että aurinko siellä porottaa, niin mä uskon, että se olisi saattanut alkaa murentaa hänen uskoaan. Hän sanoi palvelijalleen kerta toisensa jälkeen: mene takaisin. Nyt mä leikin ajatuksella. Tämä ei lue missään Raamatusta. Voi olla, että Elia ei ole yhtään ajatellut tällä tavalla. Suokaa anteeksi. Leikin ajatuksella. Ensimmäisen kerran, kun hän lähetti palvelijansa. Ehkä Elia ajatteli jotakin, että sade tulee varmasti ajallaan. Toisen kerran jälkeen, joskus vastaus viipyy, mutta minä valitsen luottaa. Ehkä kolmannen kerran jälkeen, Jumala, sinä lupasit. Ja sinä olet luotettava Jumala. 4. kerran jälkeen, minä odotan Herran. 5. jälkeen, minä uskon Herra, auta minua epäuskossani. 6. kerran jälkeen, julistan valtasuuruuttasi, Herra. Käännän katseeni sinuun, joka sanallasi loit kaiken. Puhun levottomille ajatukselleni, vaikene, ole hiljaa. Ja sitten tapahtui se, mitä hän odotti näkevänsä. Ja mä uskon, että jotakin tämän suuntaista. Ylistys sinulle. No, tässä riitti mulla pureskeltavaa pitkäksi aikaa, että minkälainen se minun uskoni on. Ja mä tulin siihen tulokseen, että niissä asioissa, joissa mulla on jo kokemusta siitä hyvästä Jumalasta, joka vastaa rukouksiin, niin mun on helpompi ehkä olla ajatuksiltani ton suuntainen. Että mä valitsen luottaa, vaikka vielä ei näy. Että Jumala, sä pystyt siihen.
Mutta sitten kun tulee ne asiat, joista mulla ei ole kokemusta, ja varsinkin jos minä kohotan katseeni katsomaan olosuhteita, niin siinä hyvin herkästi käy niin, että ne olosuhteet nakertaa mun uskoa. Mutta se mikä tässä on ihanaa. Ai kiitos Jumala, sä näet ja sä tiedät ja mulla on se paikka, mä saan mennä hänen eteensä. Mun ei tarvi yrittää teeskennellä. Mä voin sanoa Herralleni, että Herra, sä näet, että mun on vaikea uskoa tässä. Auta mua. Mä haluan sydämessäni valita. Mä haluan sydämessäni valita luottaa, vaikka mun järki epäilee. Että nyt järki vaikene, ole hiljaa. Minun kanssani on Herra Seipa. Joskus pystyn, joskus en. Ja Jumalan armo riittää silloinkin, kun ehkä en. Mutta sitten mä jatkoin tätä pohdintaani, tai en mä edes muistanut, että tuli näinkin pian Raamatussa. Eli nyt jos meet sitten muutaman sivun sieltä eteenpäin, muutama sivu, eli mennään sinne toiseen kuningasten kirjaan. Ja sieltä lukuu 5. Siellä löytyy Naaman. Nyt on siirrytty kyllä jo Eliisaan profeettana, mutta Naamanin tilanne oli sellainen, että hän oli hyvin arvossa pidetty, suurta kunnioitusta nauttiva tämmöinen sotaurho. Mutta oli vain yksi ongelma. Hän oli spitaalitautinen. Ja se oli aika iso se ongelma, koska siihen ei ollut lääkitystä olemassa. Ja muistamme ehkä kaikki, kuinka karsas oli se kohtalo, kun heitä pidettiin saastaisina ja heidän piti osoittaa se muille ja näin. Uskoisin, että hänen asemassaan oleva tyyppi oli varmasti etsinyt joka ainoan mahdollisen oljen korrenkin, että mistä hän voisi apua saada ja kuinka parantua tästä vaivastaan. Mutta sitä ei ollut löytynyt. No, sitten sotatantereilta ryöstöretken saalina oli tuotu tämmöinen pieni tyttö Israelin maasta ja hän oli Naamanin puolison palvelija. Ja tämä tyttö kertoi, että hei, että Samariassa olisi kyllä sellainen profeetta, että jos sinne menisi näyttäytymään, niin sieltä se apu varmasti löytyisi. Ja näin tapahtui. Eli Naaman lähetettiin saatekirjeen kanssa sinne ja mä sit loikkaan tuonne suoraan jakeeseen 9. Eli toinen kuningasten kirja 5:9. Niin Naaman tuli hevosineen ja vaunuineen ja pysähtyi Eliisan talon oven eteen. Ja Eliisa lähetti hänen luokseen sanansaattajan ja käski sanoa, mene ja peseydy 7 kertaa Jordanissa, niin lihasi tulee entisellensä ja sinä tulet puhtaaksi. Mutta Naaman vihastui ja meni matkaansa sanoen, katso, minä luulin hänen edes tulevan ja astuvan esiin ja rukoilevan Herran Jumalansa nimeä, heiluttavan kättänsä sen paikan yli ja niin poistavan pitaalin. Eivätkö Damaskon virrat, Abana ja Parpar, ole kaikkia Israelin vesiä paremmat? Voisinhan minä yhtä hyvin peseytyä niissä tullakseni puhtaaksi. Ja hän kääntyi ja meni tiehensä kiukustuneena. Mutta hänen palvelijansa astuivat esiin ja puhuttelivat häntä ja sanoivat, isäni, jos profeetta olisi määrännyt sinulle jotakin erinomaista, etkö tekisi sitä? Saati sitten, kun hän sanoi sinulle ainoastaan, peseydy, niin tulet puhtaaksi. Niin hän meni ja sukelsi Jordaniin 7 kertaa, niin kuin Jumalan mies oli sanonut, ja hänen lihansa tuli entisellensä pienen pojan lihan kaltaiseksi, ja hän tuli puhtaaksi. Sitten hän palasi Jumalan miehen luo, hän ja koko hänen joukkonsa, meni sisälle, astui hänen eteensä ja sanoi, katso, nyt minä tiedän, ettei Jumalaa ole missään muualla maan päällä kuin Israelissa. No joo, mitäs tämä puhuu minulle? Yhdestä perisynnistä, nimeltä ylpeä. Ja nyt jos mä taas vähän ajatusleikin, tietämättä mitä Naaman oikeasti ajatteli. Mutta kyseessähän oli epäuskoinen, ymmärtääkseni pakana. Hänen toimiensa pohjana oli epätoivo
ja toisilta saatu suostus. Hänellä ei ollut kokemusta hyvästä, voimallisesta Jumalasta. Ehkä ensimmäisen kerran jälkeen, kun hän nyt sitten nöyrtyi tähän. Hän oli siis kuvitellut mielessään, että näin se Jumala toimii. Jumala tulee, tai siis ainakin tämä Jumalan mies, tulee nyt edes ulos tapaamaan häntä kunnianarvoista sotaurhoa. Ja sitten se varmaan rupeaa rukoilemaan ja laittaa käteensä sen sairaan paikan päälle. Eli hänellä oli mielikuva siitä, hyvinkin vahva, että millä tavalla hän odotti, suorastaan odotti, että Jumalan pitäisi toimia. No, sitten nöyrtyi kuitenkin, ehkä epätoivonsa tähden. Ja kun osattiin vedota oikealla tavalla, että jos sinä olisit jotain vaikeaa joutunut tekemään, niin kai sinä nyt sen olisit tehnyt, että miksi et sinä nyt tätä helppoa nakkia sit hoitele. No, Naaman meni sinne virtaan ja Jordaniin. Ja ehkä asenne oli eka kerran jälkeen, että no hyvä on sitten. Kenties toisen sukelluksen jälkeen, että onkohan tämä nyt ihan viisasta. Kolmannen jälkeen saattoi olla mielessä, että tämä on kyllä ihan älytöntä. Arvelisin, että jossakin kohti siinä on mielessä myös, että mitä nuo ihmisetkin musta ajattelee. Sitten alkaa nousta jos, että no mikä pelle mä oon, kun tällaista täällä tehdään. Tässä tapahdu mitään. Kuudennen kerran jälkeen ehkä, että arvelinkin, ettei tämä mitään auta, mutta eipä tässä tai nyt muutakaan keinoa olla. Sitten ehkä vielä miettiä, että Herra varjelle, mikä häpeä tämä on. Entäs jos ei mitään tapahdukaan? Todennäköisesti ei tapahdu. Ja sitten tapahtui. Jonka jälkeen mä luulen, että ajatukset oli jotain tätä luokkaa. Herra Jumala. Nyt minä tiedän, että sinä olet. Ja tämä puhutteli mua tosi paljon. Ei ollut Naamanilla viedä mitään Jumalalle, muuta kuin epäilyä, epäuskoa, ylpeyttä. Mutta hän nöyrtyi ja se riitti. Jumala halusi osoittaa hänelle mielisuosionsa. Eli että hän on kiinnostunut meistä, hän kyllä tietää. Nämä meidän tilanteet. Ja nämä molemmat yhteensä puhuttelee minua tosi paljon siitä, että luotanko silloinkin, kun en näe tai koe, että Jumala voi. Jumala on kykenevä. Jumala on suurempi. Ja mä voin oppia häntä tuntemaan ja hän oikein kutsuu meitä siihen. Eli uskohan on ojentautumista sitä kohtaan, mitä ei näe. Ja uskoa voi harjoituttaa. Tiedätkö, se on niin kuin lihakset. Me voidaan harjoituttaa meidän uskoa. Että lähdetään ehkä pienemmistä ensin. Ja sitten kun me huomataan, että hei, Jumala on todella se, joka hän sanoo olevansa. Ja hän on voimallinen auttamaan. Niin sitten me uskalletaan ehkä pikkusen enemmän. Ja siihen mä koen, että Jumala meitä haastaa. Mutta ihan pienen sivujuonteen en malta olla ottamatta, koska sitten siellä jos mennään takaisin sinne ekaan kuningasten kirjaan luvussa 19. Muistatte tämän vahvan Elian, joka sai vahvoja näyttöjä siitä, että jes, Jumala kuulee, Jumala auttaa, Jumala voi, mulla on mahtava Jumala. Mitä tapahtui tälle miehelle, joka sai nähdä ihan mielettömiä ihmeitä? Jos me mennään sinne lukuun 19, eka kuningasten kirja 19 alkaa. Kun Ahab kertoi Iisebille kaiken, mitä Elia oli tehnyt ja kuinka hän oli tappanut kaikki profeetat, lähetti Iisebelin sanansaattajan Elian luo ja käski sanoa, Jumalat rangaiskoot minua nyt ja vasta, jolle minä huomenna tähän aikaan tee sinulle samaa, mikä jokaiselle näistä profeetoista oli tehty. Mitä tapahtui tälle suurelle Jumalan miehelle? Hän alkoi pelätä. Hän pakeni. Eli lähti matkaan pelastaakseen henkensä. Ja sinne sitten istahti Kinesteripensaan juureen jakeessa 4. Ja hän toivotti itsellensä kuolemaa ja sanoi,
Jo riittää, Herra, ota minun henkeni, sillä minä en ole isiäni parempi. Ja näinhän se varmaan usein on, että juuri sillä kohtaa, kun meissä alkaa taas nousta se, että jes, minä tässä pärjään ja hyvin tässä menee, niin tuleekin se, että me ei osata enää, me ei muisteta varoa. Eli vihollinen pääsee sinne meidän ajatuksiin. Eli pelottelemaan meitä, mitä saattaa tapahtua ja pääset hengestäsi ja mitä kaikkea. Eli että me aina vaellettaisiin lähellä Herraamme, katse hänessä. Että ei se vihollinen mahda mulle mitään, koska mä oon uusi luomus Kristuksessa, joka suojaa minut joka puolelta. Joka puolelta. Ja ne taistelut käydään täällä, meidän korvien välissä. Eli siellä se Elia sitten janosi kuolemaakin esteripensaan alla. Enkelit tuli häntä vahvistamaan, ihan niin kuin Jeesustakin vahvistettiin erämaassa, 2 kertaan. Ja hän jaksoi matkata sitten Horebille asti. Siellä Elia pakeni luolaan. Me täytyi luolaan piiloon. Koki ehkä, että ei hänestä mihinkään ole. Niin sitten tulee Jumala ja kysyy, että mitä sinä täällä teet, Eli? Mitä sinä täällä teet? Enkä mä usko, että se oli yhtään syyttävä se Jumalan ääni. Vaan hän rakkaudessansa, että hei Elia, mitä sä täällä teet? Ja siinäkin kohtaa Elia sitten kertoo. Itse asiassa aika mielenkiintoista, koska siellä on ihan samat sanat ensin jakeessa 10, jossa Elia kertoo, kuinka hän on kiivaillut Jumalan Herran Sebaotin puolesta ja israelaiset on kaikki hylännyt liitoja, hajottaneet alttarit ja tappaneet Jumalan profeettoja. Minä yksin olen jäänyt jäljille. Eli vieläkin se oli pikkasen sitä ylpeyttä. Minä yksin tässä nyt olen, taikka sitten sitä itsesääliä, että ketään muuta ei ole jäljellä kuin minä. Jolloin Jumala sitten kehottaa häntä, menee ulos ja asetu vuorelle Herran eteen. Ja sitten Herra kulki ohi rajussa myrskyssä, maanjäristyksessä, tulessa. Mutta ei ollut Herra niissä. Tulen jälkeen tuli hiljainen tuulen hyminä. Kun Elia kuuli sen, hän peitti kasvonsa vaipallaan, meni ulos ja asettui luolan suulle. Ja katso, taas Herra puhui, mitä sinä täällä teet, Eli? Ja sitten Jumala kutsui hänet tehtäviinsä palaamaan takaisin siihen, mitä hän oli Elialle aivoitellut. En minä, Elia, ole sinuun pettynyt. Tule takaisin, mulla on sulle tehtävää. Ja näin mä koen, että Jumala haluaa meillekin puhua, riippumatta siitä, missä kohti elämässäni olen. Koenko sössineeni Jumalan edessä tai en. Eli hän haluaa, että me katsomme häntä. Jumala on tietenkin niin suuri, että tämä aika, mitä meillä täällä on, niin ei se riitä Jumalan tuntemiseen. Se jatkuu kerran taivaassa. Että hän on todella niin suuri ja se, että me voidaan oppia häntä tuntemaan. Jeesus poisti kaiken sen, mikä estää. Että me saadaan opetella häntä tuntemaan. Ja mä uskon, että se miellyttää Isää kaikista eniten. Ei meidän teot, ei meidän suoritukset, vaan se, että me janotaan hänen tuntemistaan, hänen läsnäoloaan. Että Herra, mä haluan oppia tuntea, minkälainen sä oot. Jumala, mä haluan oppia näkemään niin kuin sinä näet. Mä haluan oppia kuulemaan niin kuin sinä kuulet. Ja Jumala haluaa sitä myös. Eli se yhtälö vaan niin kuin toimii. Eli hän kutsuu meitä astumaan sieltä luolistamme. Siihen liittosuhteeseen. Meillä on liittosuhde elävän Jumalan kanssa. Se, mikä on Jumalan, on meidän. Ja meidän elämämme on hänen. Järki ei riitä ymmärtämään sitä. Mutta Jumala kysyy, mitä sinä täällä teet? Ei sun tarvii lymyillä. Minä näen sinut. Minä kuulen sinua. Minä kutsun sinut. Niin, sinut. Raamatusta löytyy vaikka kuinka paljon ihmisiä, jotka alkaa niin kuin, että en mä, ei musta oo ja kutsu joku toinen ja en mä kykene. Ei, kun minä kutsun sinut. Mulla on tehtävää sinulle.
Eli Jumalan tehtäviin, niin että me uskottaisiin ja luotettaisiin häneen. Me suostuttaisiin siihen karsimiseen ja siihen puhdistamiseen, joka ei ollutkaan sitten pelottavaa tai kauheaa, vaan päinvastoin se on ollut vapauttavaa. Yes, mä oon päässyt sellaisista kahleista, että mitä ihmiset ajattelee, jos minä sitä tai tätä. Ihan sama, jos kerran Jumala musta tykkää ja Jumala on mut kutsunut. No ei se aina ole ihan sama, on niitä kipeitä kohtia tulee aina vaan ja vieläkin, mutta mä tiedän sen osoitteen, mihin mä saan ne viiä. Että jos sulla on jotain valittamista, niin miepä sanoa tuolle Herralle, kun hän minut kutsui tähän ja niin poispäin. Eli se, että meistä voisi tulla esiin se hedelmä, mitä Jumala on tarkoittanut meidän kantavan, niin että ne palapelin palat sitten lopsahtelee paikoilleen lopuviimetteeksi siinä Jumalan kehyksessä. Ja sekin, että semmoinen palapeli, jossa on tämä kehys, se turva Jumalassa, se pysyy paljon paremmin kasassakin. Ja näin siihen saamme niinku luottaa, että ei Jumala tee virheitä. Ei kenenkään meidän kohdalla Jumala tee virheitä. Hän kutsuu meidät syvemmälle tuntemiseensa, syvemmälle liittosuhteeseen hänen kanssa. Yes. Ja niinpä. Jumala sanoo, sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Mutta Jumala haluaa jakaa niitä meidän kanssa. Hän haluaa kuitenkin olla yhteistyössä meidän kanssa, haluaa yhteyttä meidän kanssa ja toinen toistemme kanssa. Ja yhdellä on yhtä ja toisella on toista. Ja kun me tullaan yhteen, että Herra, me halutaan yhdessä, että sinun valtakuntasi voisi tulla esiin. Sun valtakuntasi voisi tulla näkyviin. Eihän siitä voisi seurata mitään muuta kuin hyvää. Ja siitä mä oon jotenkin niin kiitollinen, että voi kiitos Jumala, sä oot kuullut sen kaipauksen. Vaikka se järki sit välillä epäilee ja Hannaa vastaa ja kaikkea tätä, mutta kuitenkin. Hän on antanut meille rohkeuden, raittiuden ja rakkauden hengen jokaiselle. Että me voidaan niin kuin siinä omassa elämässämme, oman elämämme tilanteessa alkaa kysellä, että Jumala, tässä mä oon. Mihin sä haluaisit mua käyttää? Ja ennen kaikkea varata se aika hänen kanssa seurusteluun. Syvemmälle hänen tuntemiseensa. Kiitos elävä Jumala siitä, että silloinkin kun meidän ihmisten kyvyt ja keinot ei riitä, niin ne ei lopu sinulta. Herra, sulla on hallintavalta. Herra, sinä tiedät ja sä tunnet ja sä oot voimallinen, sä oot väkevä. Ja että sä Jeesus tulit avaamaan meille tien kaikkein pyhimpään saakka, ottaaksemme vastaan. Että se perintöosa, me saadaan ottaa se vastaan, Jeesus, sinussa lunastettu kallisarvoinen. Ei me tarvita sitä enää taivaassa. Sä oot halunnut, että me käytetään sitä tässä ajassa tämän maan päällä. Ja Herra, me halutaan sitä myös. Ja kiitos, että sä et meitä yleen katso meidän arkuutemme tähden tai sen tähden, että me jotenkin koetaan itsemme vajavaiseksi. Herra, sä oot heikoissa väkevä. Ei ole ihmistä, jonka sinä torjusit pois, jos me halutaan sun luoksesi tulla. Ja Isä, jos täällä kuulijoissa on joku siellä niin kuin nettilinjojen äärellä, joka ei vielä tunne sinua, niin kiitos Jeesus siitä, että se tie on aina auki. Että saa sanoa, että Jeesus, mä haluan oppia tuntea sinut, mä haluan antaa syntini sinulle, ottaa vaihtokaupassa vastaan uuden elämän Jeesus sinussa. Mä korotan Herra sinua, sinun herrauttasi ja kiitän siitä, että askel kerrallaan, eikä mun tarvi enempää tietääkään, mutta haluan kulkea sen sinun kanssasi. Kiitos elävä Jumala siitä, mitä sinulla on varattuna ja että sä sanot sanassasi, että se on enemmän kuin mitä me osataan edes kuvitella. Me janotaan sitä enempää, Herra, että sinä voit alkaa ilmestyttä maan päällä. Että Herra, sä voit laskea sun kirkkautta, sun kunniaasi, että yhä useampi voisi tiedostaa, että on olemassa elävä, pyhä Jumala, joka sanoo minä. Ja me saamme olla siinä, Jeesus, sun pyhässä nimessäsi.